Department of Innovation and Governance, mutta ihan riittävän lähellä. Mikä tärkeintä, niin Matti on tämän yhtiövalta alustatalouden aikakaudella kirjan kirjoittaja. Alaotsikkona on evoluutionäärinen taloustiede ja yhtiöt yhteiskunnallisena toimijoina. Ja mistä parempi aloittaa kysymykset kuin siitä, että mitäs ne yhtiöt nyt sitten on yhteiskunnallisena toimijoina ja mitä se yhtiövalta oikeastaan on? No siitähän päästäänkin käymään läpi koko kirjan sisältö itse asiassa. No näin niin kuin vakavammin ottaen, niin yksi kiinnostava kysymys on just se, että niin kun mikä on tavallaan valtapuheen ja valtakäsitysten ja yhtäältä ja sitten toisaalta niin kun vastuupuheen rooli, kun mietitään yritysten roolia yhteiskunnassa. Ja se on semmoinen niin kun kahtiajako, joka tässä kirjassa aika paljon sitä pyörittelen. Tieteen historiallisesta näkökulmasta ja sitten suhteessa nykypäivän yhtiöiden analyysiin. Että sinänsähän niin kuin yhtiöiden yhteiskunnallista roolia ja yhtiöiden valtaa voidaan lähestyä niin kuin äärettömän monesta näkökulmasta. Esimerkiksi suhteessa yhtiöllä valtaa vaikkapa suhteessa työntekijöihin ja yhtiöt aiheuttavat erilaisia yhtiöiden toiminta voi. Suuryhtiöiden toiminta ennen kaikkea aiheuttaa erilaisia ympäristöhaittoja ja niin poispäin. Mutta se, mitä mä tässä kirjassa perkaan niin kuin politiikan tutkija, yhteiskuntatieteilijä taustalla, että missä määrin yhtiöt voi käyttää sen tyyppistä valtaa, mitä me usein perinteisesti samastetaan enemmän niin kuin valtioiden ja politiikan sfääriin. Ja tässä se eroaa tällaisista niin kuin ihmiset, pari 30 vuotta vallalla olleista niin kuin vastuupuheista, jossa niin kuin yhtiöiden yhteiskunnallista roolia käsitellään erilaisten vastuutekojen kautta. Ja mä esitän tässä kirjassa, että itse asiassa jos me mietitään niin kuin yhtiöiden yhteiskunnallista roolia, niin kiinnostavaa on katsoa, että miten yhtiöt pystyy vaikuttamaan siihen, että miten niitä säännellään tai ei säännellä. Ja silloin me tullaan semmoisiin kysymyksiin kuin vaikkapa, että miten yhtiöt pystyy siirtämään kirjanpidollisesti erilaisia omaisuuseriä maasta toiseen, joka suoraan vaikuttaa siihen, että miten niitä vaikkapa verotetaan, miten niitä säädellään, miten niitä täytyy tiedottaa julkisesti tai viranomaisille niistä ja tämän tyyppisiä kysymyksiä. Lisäksi kiinnostavia valtakysymyksiä on esimerkiksi näin kuin yritysten valtasuhteet toisiin yrityksiin tällaisissa tuotantoverkostoissa tai arvoketjuissa, joista alettiin 1990-luvulta alkaen puhua enemmän kuin yritykset ulkosti toimintaansa hikipajoihin ja erilaisiin tämmöisiin palvelukeskuksiin, usein niin kuin Intiaan tai muualle tuonne eteläiselle pallonpuoliskolle. Tämän tyyppisiä jaotteluihin me törmätään, kun me puhutaan niin kuin, että siitä, että mikä on yhtiövalta. Ja sitä mä käsittelen tässä kirjassa niin kuin sekä niin kuin nykypäivän näkökulmasta, että mitä se on esimerkiksi just alustatalouden aikakaudella, mutta myös sitten ihan sitä niin kuin 120 vuoden kaarta, että miten sitä on tutkittu eri aikakausilla. Ja esitän, että miten sitä on tutkittu, että miten se on aaltoillut. Ja tämän historian ymmärtäminen on tärkeää, että me voitaisiin ymmärtää yritysten vallankäyttöä nykypäivänä. Joo, mennään siihen tutkimusaspektiin vähän myöhemmin tuossa tarkemmin, mutta oikeastaan kysyisin sellaista, tai sanoisin, että sulla tosiaan, niin kuin sanoitkin, niin sulla on monia yhtiövallan muotoja, mitä sä tässä tuot esiin, mutta siinä fokus niin kuin pääasiallisesti on koko ajan just siinä tiedollisessa, suunnittelullisessa, päätöksenteollisessa tavalla tai päätöksentekoon liittyvissä asioissa, ja kun taas sitten esimerkiksi, niin kuin voi sanoa, että monet perinteisemmät, niin kuin vaikka valta yli työntekijöiden tai sitten tämmöinen yritysten poliittinen lobbaaminen tai muu poliittinen toiminta, niin se jää paljon vähemmälle. Ja tässä sun pohdinnassa niin yksi käsite nousee oikeastaan koko ajan siellä kirjan ympärillä tai kirjan varrella esiin, ja se on tämä hallinnoitujen hintojen käsite. Mitä se oikeastaan tarkoittaa ja miksi sä oot nostanut sen niin merkittävään asemaan tässä kirjassa? No tässä koko tämä osittain kytkeytyy mun väitöskirjaprosessiin tämä kirja, vaikka se on hyvin paljon siitä laajentunut eri suuntiin. Mutta mä lähdin itse asiassa tekemään mun väitöskirjaa siitä, että miten yritysten verosuunnittelu, että
virallisena vallankäyttäjä, se tekee yrityksistä, että yritykset pystyy siirtelemään omaisuuseriä nopeasti kirjanpidollisesti maapallon laidalta toiselle, usein tämmöisiin valtioihin, joissa sitä verotetaan tai säädellään niin kuin aika vähänlaisesti. Ja huomasin sitten, kun mä ajattelin, että mun täytyy jotain ymmärtää tästä historiasta ja lähdin sitten niin kuin kelaamaan taaksepäin, että no mitenkä tätä on tutkittu. Ja löysin sieltä niin kuin ensin 70-luvun niin kuin tutkimuksia aiheesta sekä YK-järjestelmän puitteissa että sitten niin kuin taloustutkimuksissa. Ja siitä aina tuonne 1900-luvun alkuun asti, kun tämä moderni osakeyhtiömuoto syntyi Yhdysvalloissa ja Britanniassa. Ja oikeastaan ihan jo näistä varhaisista tutkimuksista niin tuli esiin just tämä tavallaan tällainen yritysten luonne suunnittelijoina. Että usein kun ajatellaan yrityksiä, niin sitten tavallaan semmoinen kliseinen kuva yritykset on, että yritykset yrittää aina maksimoida voittojaan. No nämä 1900-luvun alkupuolen evolutionaariset tai institutionaaliset taloustieteilijät osoittivat, että ei itse asiassa ei pidä paikkaansa. Että yrityksillä ei, niin kuin maailmassa, jossa on miljoona muuttuvaa asiaa jokaisessa päätöksessä, niin ei ole mahdollisuutta maksimoida voittoja, koska ei he tiedä kaikkea sitä tietoa, mitä tämä voittojen maksimointi tarkoittaisi. No vaikka tehtiin semmoinen niin kuin kuvitteellinen tilanne, että tämmöistä tietoa olisi olemassa, niin siitä herääkin kysymys, maksimoitaisiinko ne voitot lyhyellä aikavälillä, keskipitkällä, pitkällä aikavälillä ja niin poispäin. Ja nämä varhaiset evolutionaariset taloustieteilijät, joiden työ mun näkökulmasta huipentui John Kenneth Galbraithin tuotantoon 60- ja 70-luvulla, ja no itse asiassa sen jälkeenkin vielä, jota paljon suomennettiinkin aikoinaan, niin Galbraithin ajatus tähän hintasuunnitteluun oli, että meidän pitäisi puhua itse asiassa yhtiösuunnittelusta, että yhtiöt on niin kuin, suuryhtiöt on tällaisia niin kuin toimijoita, jotka haluaa kontrolloida ympäristöä, jotka haluaa varmistaa pitkän aikavälin jatkuvuutensa. Joskus tämä voi tarkoittaa saalista ja hinnoittelua, joskus taas myymistä hyvin halpaan hintaan, jotta saadaan niin kuin otettua markkinoita haltuun. Tämä on kehityskulku, mitä myös ollaan nähty kapitalismin historiassa kerta toisensa jälkeen. Ajatellaan vaikka Walmartin voittokulkua Yhdysvalloissa, jolloin Walmart perusti näitä jättiliikkeitä eri paikkoihin, myi halvalla tietyn ajan, jonka aikana pienemmät kilpailijat lakosi tieltä ja sen jälkeen pystyttiin nostamaan hintoja. Aivan sama näkyy nyt Uberin toiminnassa. Esimerkiksi kun Uber menee tämän niin kuin taksi-appinsä kanssa uuteen kaupunkiin, niin siitä on tutkivat journalismit löytänyt paljon todistusaineistoa, että heillä on monesti silloin niin kuin hyvät työ, tai niin kuin siitä arvon lisästä jää näiden kuskien haltuun isompi siivu, jolloin kuskeilla on intressi lähteä Uberin kuskeiksi. Ja sitten siinä vaiheessa, kun he on ehkä jättänyt toista ja kolmannet työpaikkansa, niin tämä aletaan pienillä tämmöisillä sopimusteknisillä viilailuilla niin kuin ottamaan sitä arvonlisää enemmän sitä Uberin haltuun. Että tavallaan kerta toisen jälkeen mä tässä kirjassa tuon esiin sitä, että miten tällaiset tietyt ilmiöt kapitalismissa ja yhtiövetoskapitalismissa on toistunut aina sieltä 1900-luvun alusta lähtien, niin sen takia on tärkeää ymmärtää myös sitä historiaa, että me voisimme taloutta ymmärtää. Joo, ja siis tässä mielessähän niin kuin hinnoittelu on tietyllä tavalla, voisi sanoa, yksi mekanismi, jossa se yhtiövallan niin monet kasvot tulee samaan aikaan näkyviin, että se on se maantieteellinen valta tulee siitä, että miten voittoja siirretään ja niin edelleen. Ja ylipäätään tämä, että voidaan alihinnoitella, ylihinnoitella, voidaan sitä kautta sitten strategiaa toteuttaa eri tavoilla ja niin edelleen. Eli se on selkeästi niin kuin tämmöinen voisi sanoa, että verkoston solmukohta, jossa niin kuin nämä asiat tulee esiin. Mutta samaan aikaan sulla tietysti on, että jos me ajatellaan niin kuin tätä kirjallisuutta, jonka sä keskustelet tässä kirjassa, niin esimerkiksi kyllähän niin kuin tämmöinen suunnittelu on jo 1800-luvulla johtamistutkijoiden, vaikka Henri Fayol joskus 1830-luvulla jo esitti niin tämmöiset, mitä on johtaminen ja mitä johtajat tekevät, ja siinä se on tämmöinen kuuluisa POSCORM lyhenne siitä, ja siinä ensimmäinen on planning, että se on niin kuin, että lähdetään siitä liikkeelle hyvin paljon ja niin edelleen. Mutta sitten taas, kun me ajatellaan tätä niin kuin hinnoittelukysymystä, niin eihän me, niin kuin, jos katsotaan nykyaikaista taloustieteellistä yrityskeskustelua, niin hyvin vähän siellä puhutaan tämmöisestä suunnittelusta ja näistä, ja siellä aika paljon puhutaan sitten markkinahinnoista ja tämän tyyppi, marginaalihinnoista,
kustannuksista, monista muista tämmöisistä asioista. Miten tämä käsite siihen suhteutuu, tämmöiseen markkinahinnan ideaan? No, tämäkin on niinku keskustelu, jota mä jäljitän sinne oikeastaan syntyhetkiin asti. Et samaan aikaan, kun tämä evolutionaarinen taloustiede syntyi 1900-luvun alussa, niin syntyi myös marginalistinen taloustiede, eli varhainen uusklassinen taloustiede, joka perustui tällaisiin abstrakteihin malleihin, hyvin tämmöisiin karkeisiin yksinkertaistuksiin kuluttajien ja myöhemmin yritysten toiminnasta. Oletettiin täydellinen informaatio, että kaikilla markkinatoimijoilla on täydellinen informaatio markkinoista, tehokkaasti toimivat markkinat, tämmöinen niin kuin se, että me voitaisiin kaikkia ilmiöitä tarkistella niin kuin atomistisesti yksilöiden ja yksittäisten yritysten tasolla ja niin poispäin. Ja nykyään tietysti uusklassinen taloustiede on paljon enemmän kuin marginalismi. Et marginalismi on ehkä nykyään sitä, mitä opetetaan sitten taloustieteen peruskursseilla, ja on tullut paljon kehittyneempiä suuntauksia siihen lisäksi. Mutta tässä kirjassa mä niin kuin esitän, että oikeastaan näissä kehittyneemmissä suuntauksissa myös niin hyvin usein näkyy, että on otettu jotain realistisempia oletuksia, vaikkapa että ei se informaatio olekaan täydellistä tai toimijat ei ole rationaalisia tai muuta tämmöistä, mutta jätetty sitten toisia näitä epärealistisia oletuksia. Ja se, mitä niin kuin Thorstein Veblen ja muut nämä varhaiset evolutionaariset taloustieteilijät teki, että ne lähti katsomaan, niin kuin, että miten ne firmat oikeasti toimii. Että ei tehdä niin paljon oletuksia, vaan lähdetään katsomaan just sitä, että miten yritykset suunnittelee ja pyrkii vaikuttamaan siihen toimintaympäristöönsä. Ja tietyllä tavalla tosiaan nämä oletukset tämmöisistä niin kuin tehokkaista markkinoista, vaikka ne on pitkälti tutkimuksessa hylätty, niin ne edelleen elää tällaisessa niin kuin oppikirjatasolla ja julkisessa keskustelussa ja niin poispäin. Se oli yksi syy siihen, minkä takia mä tätäkin kirjaa halusin lähteä suomenkielisille niin kuin markkinoille myös kirjoittamaan, että saisi näitä niin kuin ajatuksia myös Suomessa laajempaan keskusteluun. Mä itse opetin muutama vuosi sitten tuolla Hankenilla kansainvälisen liiketoiminnan peruskurssia, ja siellä yritin löytää semmoisen hyvän oppikirjan, joka perustuisi nimenomaan siihen, että mitä yritykset oikeastaan tekevät, että minkälaisia päätöksiä siellä tehdään, mitkä ne on ne keskeiset asiat, mitä ylipäätään tehdään. Eli jos halutaan tulevaisuuden johtajia kasvattaa kauppakorkeakoulussa, niin kyllä ajatus varmaan olisi, että siinä olisi jokin realistinen kuva siitä. Mutta ei nämä oppikirjat ole niin kuin yhtään auttanut siinä. Et mä joudun niin kuin kasaamaan ihan alusta pitäen joka ikiseen sisältöön ihan niin kuin yksittäisistä artikkeleista asioita ja luomaan niin kuin ihan kokonaan erilaisen kurssin kuin mitä mistään oppikirjasta olisi tullut. Niissä kaikissa tuli tämä sama asia esiin, että jos siellä puhuttiin joistain tämmöisistä, niin käytettiin ihan hyviä termejä, niin kuin vaikka arvoketju, joka sulla esiintyy täällä aika paljon. Mutta ne oli just tämmöisiä, niin kuin voisi sanoa, porterilaisia arvoketjuja. Oletetaan, että yritys on yhtä kuin yksi organisaatio, joka ostaa markkinoilta tai järjestää itse joitakin asioita. Ja sitten ajatellaan, että jos se markkinahinta on jonkinnäköinen, sitä vertaillaan siihen, että paljonko se sitten olisi se oma tekeminen ja tämmöisiä. Ja sitten kun katsoo taas minkälaisia, niin kuin, mitä yritystoiminta oikeasti on, niin se saattaa olla, että siellä on niin kuin tuhansia yrityksiä sen saman palvelun tai tuotteen taustalla, ja niitä koordinoidaan hyvin monilla erilaisilla tavoilla. Ja niin kuin, se ei vastaa yhtään nämä hyvin yksinkertaiset mallit, vaikka niissä olisikin jotain ideaa, niin sitten kuitenkaan sitä todellisuutta. Ja sen takia mä puhuttelin tosi paljon tämä, mikä sulla tässä esiintyy koko ajan, tämä epäsuhta näiden asioiden välillä. Mutta mä haluaisin silti jatkaa tästä teemasta vielä vähän, koska jos mä ajatellaan tätä kirjaa, niin tähän on tavallaan tämmöinen tuplahampurilainen. Tässä on kaksi pihviä. Et yksi on selkeästi tämä tutkimuksen historia. Tavallaan voisi sanoa, että tarina, joka kertoo meille, miksi päädyttiin ymmärtämään yritykset tällä tavalla tutkimuksessa. Ja toisaalta taas sitten käsitellään sitä niin kuin yritystoiminnan muutostakin aika paljon. Suhteutetaan sitä tutkimuksen kunkin hetkistä tilaa sitten siihen, että mitä siellä yrityselämässä oikeastaan tapahtuu. Mut mä oikeastaan kysyisin sulta, että miksi keskittyä siihen tutkimukseen? Eli joku voisi lukea ajatella, että mitä väliä sillä on, miten sitä kuvataan vaikkapa yritykseen jossain tutkimuksessa tai miten sitä mallinnetaan, niin mitä väliä sillä on sitten ollut tämän itse yritystoiminnan kehityksen suhteen?
No, John Maynard Keynesin kuuluisasti totesi, että jokainen poliitikko on niin kuin jonkun kuolleen ekonomistin jäljillä, vai käyttikö peräti orjasanaa, mutta en muista tarkkaa sitaattia, mutta kyllähän se, että miten tämä niin kuin maailmaa pyöritetään, niin sillä, että mitä ihmiset oppii vaikka yliopistoissa, niin sillä on valtava merkitys. Ja tietysti niin kuin kaikissa oppilaitoksissa tulee käytännön taitoja ja käytännön tietoa siitä, miten niin kuin maailma toimii, mutta myös tällaisia niin kuin sisäistettyjä ja ehkä alitajuisiakin asenteita, niin kuin tämmöisiä niin kuin ajattelun kehikoita tavallaan, joita niin kuin opintojen kautta tulee. Ja toki sit tutkimus vaikuttaa muitakin reittejä, että vaikuttaa myös suoraan politiikkaan niin kuin vaikkapa eduskuntakuulemisten kautta tai erilaisten raporttien ja niin poispäin kautta. Ja silloin on merkitystä siitä, että minkälaisia kysymyksiä me voidaan niin kuin eri tieteenaloilla kysyä, minkälaisiin aineistoihin me voidaan nojata ja niin poispäin. Ja yksi tavallaan kertomus, mikä tässä monen mun juovan ohella menee, on tavallaan semmoinen niin kuin näiden potentiaalisten tutkimuskysymysten ja aineistojen köyhtyminen, mitä tulee niin kuin yritysten tutkimukseen, paitsi kansantaloustieteessä, niin myös sitten niin kuin muilla tieteenaloilla, just esimerkiksi kansainvälisen liiketoiminnan tutkimuksessa, kun tuossa 70-80-luvulla viimeistään vähän eri tieteenaloilla eri vaiheissa, mutta alkoi tulla tämmöinen niin kuin yhdenmukaisemmat metodit, että pitää olla tiettyjä metodeja käyttää usein tämmöisiin niin kuin laajoihin tilastoaineistoihin tai abstraktiin päättelyyn perustuvaa tutkimusta, joka sitten väistämättä rajaa sitä, että minkälaisia kysymyksiä me voidaan esittää. Ja se, mikä mua itseä yhteiskuntatieteilijänä taas niin kuin kiehtoo, on tällainen metodologia, jota sanotaan abduktiiviseksi metodologiaksi, joka muistuttaa tietyllä tavalla tämmöistä oikeussalipäättelyä, tai ehkä niin kuin tutkivassa journalismissakin voi nähdä jotain viitteitä siitä, että mennään niin kuin eri vaikkapa valtarakenteet loppuun asti niissä tilanteissa, joissa ne tapahtuu, ja katsotaan, että mitä voimia siellä vaikuttaa, kuka tekee mitä ja niin kuin mitä vaikutusta sillä on, ja niin kuin pureudutaan kaikkia mahdollisia tarvittavia metodeita käyttäen ja tarvittavia aineistoja käyttäen, jotta niihin tutkimuskysymyksiin pystytään vastaamaan. Joo, ja vastaavasti päätöksenteossa, niin että jos ei ole tietoa, niin eihän me voida tehdä asialle mitään. Että se on aina hyvin, hyvin yksinkertaista tietyllä tapaa. Jos tietynlaista tietoa vaan on tarjolla, niin sen pohjalta pitää operoida. Jos kukaan ei ole koskaan kysynyt, minkälaista tietoa me tarvitaan, niin sitten tullaan tähän. Ja sehän on kiinnostava, sulla tuossa kirjassa esiintyy paljon tämä YK:n rooli, mikä se oli, UNCTC vai mikä tämä oli lyhenne. Joo, eli kansallisten yritysten tutkimuskeskus. Just se, niin siellähän tavallaan tehtiin aika paljon semmoista uraurtavaa työtä, että siellä yritettiin kasata siitä tiedosta, mitä silloin on ollut, ja vähän nojattiin siihen vanhempaankin tutkimukseen, jossa oli näitä asioita mietitty aika pitkälle ja tämmöistä, niin siellä niin kun yliopistossa ei mitään tapahtunut tämän asian suhteen, eikä valtiot välttämättä ollut niin innokkaita näitä asioita nyt sitten käsittelemään, niin YK:sta löytyi yhtäkkiä tämmöinen. Voitko kertoa jotain sen keskuksen historiasta? Joo, se oli semmoinen tilanne, mä olin mun väikkarissa jo ihan hyvässä vaiheessa, niin kuin mielestäni tässä historiallisessa taustassa. Ja sitten mä olin ystäväni ja kollegani Teppo Eskelisen perheen kanssa kesälomamatkalla. Ja siellä sitten lueskelin vähän yhtä tietokirjaa tähän liittyen. Niin siellä huomasin, että hetkinen, että YK:lla on ollut tällainen keskus 70-luvulla, joka on tutkinut nimenomaan sitä, että mitä niin kuin nämä monikansalliset yritykset tekevät ja miten ne käyttää valtaa. Siitä huomasin, että sen johtaja on tämmöinen Klaus Sahlgren. Ja toki voisi olla niin kuin ruotsalainen henkilö myös tai jostain muualta skandinaaviskasta, mutta paljastui, että hän oli suomalainen. Ja sitten äkkiä meni Fonecta-hakuun ja löysin kaksi Klaus Sahlgrenia ja molemmat Nauvosta. Ja täytyi sitten niin kuin vaan soittaa Summanmutikassa ensimmäiselle, joka ei puhunut sanakaan suomea, ja mun ruotsin kielen taito on valitettavan heikko, mutta päästiin siinä kuitenkin sitten yhteisymmärrykseen, että hän oli väärä, Klaus Sahlgren. Ja tämä toinen oli sitten taas sitten oikea, ja menin sitten se hetkinen, oliko se samana kesänä vielä, niin menin Nauvoa häntä sitten haastattelemaan. Hän toi vuodet 76 ja 78 tämän keskuksen johtajana, ja
Siinä oli taustalla tässäkin niin kuin kiinnostavasti just miten tiede ja politiikka ja kaikki vaikuttaa kaikkeen niin sanotusti, että siellä oli taustalla nämä Watergate-skandaalin aikana nousseet korruptioskandaalit, jossa ITT-yhtiö, silloinen telekommunikaatioala tai niin kuin, telealalta aloittanut tämmöinen iso niin kuin monialayritys, niin oli maksanut lahjuksia, jotta niin kuin Salvador Allende oltaisi saatu niin kuin Chilessä pysymään poissa vallasta. Ja tämä tuli julki, niin tämä synnytti tietysti valtavan myrskyn kansainvälisessä yhteisössä ja loi niin kuin tämmöistä painetta YK:ssa, että näiden niin kuin suuryritysten toimintaa täytyy lähteä tutkimaan. Ja siitä syntyi sitten ajatus perustaa tämmöinen keskus, joka tekisi tutkimusta ja auttaisi kehitysmaita niin kuin neuvottelemaan näiden jättimäisten yritysten kanssa. Ja tähän koottiin sitten sekä niin kuin akatemiasta että sitten niin kuin, ministeriöistä eri maista ja yrityselämästä myös asiantuntemusta, jotta saatiin niin kuin ajantasainen kuva siitä, että mitä ne yritykset oikeastaan tekee, kun ne tuolla globaalin etelän maissa toimii ja minkälaisia kirjanpitokikkoja ne käyttää ja niin poispäin. Ja mä tässä kirjassa osoitan, että miten samaan aikaan nupuilla on ollut monikansallisten yritysten tutkimus, niin nojas juuri tähän aineistoon. Ja tavallaan siinä vaiheessa, kun Ronald Reaganin hallinto sitten vei rahoituksen tältä tutkimuskeskukselta 80-luvun alkupuolelle, niin tämä myös tämä niin kuin tiedollinen tai voisi sanoa akateemisella termillä episteeminen yhteisö tuhoutui, niin sitten meni tämmöinen yksi merkittävä tai yksi hyvin keskeinen tällainen niin kuin tietopooli, mistä oltiin saatu ymmärrystä, ja se vaikutti myös näihin tieteen aloihin, joka vaikutti taas politiikan reunaehtoihin. Joo, tämä sun kirjassa tulee koko ajan tosi hyvin esiin, että miten tämä politiikka ja tieto, tietäminen, tutkimus kulkee käsi kädessä näissä asioissa ihan jatkuvasti ja tämmöisessä hyvässä kehäväisessä suhteessa monessa kohti, ja myös se, että miten paljon tähän niin kuin tutkimukseen kohdistuu tämmöistä niin kuin ihan poliittista vaikuttamista. Se voi olla niin kuin yliopiston sisäistä tiedepoliittista ikään kuin kädenvääntöä, tai sitten se voi olla ihan suoraan tämmöistä, niin kuin, että uudet tuulet tulee, niin uudet uusi valta tulee, niin vanhalta tai niin kuin vanhalta vallalta leikataan lopullisesti siivet, kun poistetaan mahdollisuus tehdä asioita tiedon poistamisen jälkeen. No jos sitten mennään ihan viimeisenä asiana tämmöisenä asiakokonaisuutena, niin tietysti tämä evolutionaarinen taloustiede, mitä sulla tässä käsittelet paljon, niin sanoit tuossa aiemmin, että se on selkeästi tämmöinen ajattelutapa, jossa on pyritty hyvin niin kuin lähtemään siitä, että mitä yritykset tekee. Mennään sen käytännön kautta ja yritetään ymmärtää, miksi ne muuttuu ja minkälaisia ne kullakin, miksi ne on tullut sellaisiksi kuin ne kullakin ajanhetkellä on. Ja tämä historia, mitä sä kirjoit tästä intellektuaalisesta historiasta, on tosi kiehtova. Mutta jos me mennään siihen toiseen käsitteeseen, mikä täällä oli tämä alustatalouden aikakaudella oleva yhtiövalta, niin miten tähän alustatalouden aikakaudelle tultaessa, niin minkälaiseksi ne yhtiöt sitten on muodostunut? Et miksi ne on semmoisia kuin ne on tänä päivänä ja minkälaisia ne on? Joo, aika on vierähtänyt siivillä, huomasin tuosta kellon ja itsekin. Tässä on siis kiinnostavia yhtymäkohtia myös niin kuin just johonkin 1900-luvun alkupuolen kapitalismiin siinä, että me puhutaan niin kuin keskeisistä yhteiskunnallisista infrastruktuureista, jotka yksityistetään osittain, mutta ehkä tämmöisen vähän niin kuin hähmässä prosessissa niin kuin tiettyjen yritysten haltuun. No, tänä päivänä ne ei ole rautatieverkostot Yhdysvalloissa, vaan ne on näitä digitaalisia alustoja, jotka niin kuin saa tämmöisiä portinvartijan rooleja, joita mä vertaan esimerkiksi kaupunkisuunnittelijoiden valtaan tuossa, että samalla tavalla on kaupunkisuunnittelijat perinteisesti yksittäisissä kaupungeissa on voinut jakaa niin kuin oikeuksia eri toimijoille, että miten hyvää liiketoimintaa he pystyvät tekemään, niin tällaiset Amazonin tai Googlen kaltaiset firmat pystyvät suoraan vaikuttamaan esimerkiksi pienempien tai aika isojenkin firmojen toimintaedellytyksiin sillä, että miten paljon näkyvyyttä he saavat näissä haussa ja niin poispäin. Mutta toki tässä on myös niin kuin täysin uusia aspekteja, esimerkiksi tämä niin kuin käyttäjä koskevan datan yksityistyminen ja kaupallistamisen mahdollisuudet. Että se, että kun tämä data pystytään keräämään koko ajan enemmän ja enemmän, niin se luo yhä uusia liiketoimintamahdollisuuksia näille jäteille, joiden sisään se data yksityistyy, jolloin niin kuin uusien yrittäjien on yhä vaikeampi tulla haastamaan
haastamaan heitä. Tämä on näkynyt esimerkiksi Amazonin suhteen, että he on nähnyt suoraan niin kuin näiden niin sanottujen kumppaniyritysten sen niin kuin liikevoittoprosentteja ja muita, ja se on ollut kiinnostavaa ala sen perusteen ihan tuon oman tuotteen, oman Amazon-brändin tuotteen siihen rinnalle. Käsittelen myös muita tapoja tässä niin kuin julkisten hankintojen kautta tapahtuvaa vallankäyttöä ja muuta, mutta en mene niihin nyt syvempään tässä. Kyllä, ja siinä kirjasta löytyy tosi hienoja esimerkkejä ja kuvauksia, että miten nämä nykyaikaiset yritykset, minkälaisia arvoketjuja ne muodostaa, minkälaisia varallisuusketjuja, eli miten ne omistukset menee ja niin edelleen. Eli tämä on hyvä tämmöinen käsitteellinen paketti, varsinkin tämä loppuosa sen suhteen, että miten me voidaan yrittää ymmärtää nykyaikaisia suuria kansainvälisiä yhtiöitä. Ja sitten taas tämä intellektuaalinen historia hienosti kertoo sen, että niin kuin mistä ne on tullut ne ajatukset varhain, jotka on auttanut meitä ymmärtää tätä, mutta miten ne on unohdettu siinä välissä ja minkälaisia vaikutuksia tällä unohtamisella on ollut. Tämä on kiehtova kirja tässä suhteessa. Tätä on arvosteltu nyt ainakin, tai tästä on tullut kirja-arviot tuolla Poliittinen talouslehdessä ja Talous- ja yhteiskuntalehdessä viime aikoina. Eli tämä on hyvin noteerattu täällä taloustutkijoiden kentällä. Mutta meidän on varmaan aika lopettaa tässä vaiheessa. Kiitos Matti keskustelusta, hyvästä kirjasta, ja ostakaa hyvät ihmiset hieno Vastapainon julkaisema yhtiövalta-alustatalouden aikakaudella kirja. Kiitos Ville-Pekka ja kiitos yleisölle myös.